savin näköinen puna vaalean. Nyt on normi punainen vaalean sininen. Kyllä. On koettaa itse asiassa vielä. Näyttävä sisääntulo. Liipas nyt pois sisään. Herä jätetään sen tulitynnyri. Seuraavaksi lähdetään poistamaan. Jep. Pystyykö mä facelockkaan kumpaan? Hei Lapa, otetaan dueli. Mä ajattelin testaa yhden jutun. Hyvä ma. Noniin, käydet. Mä testaan yhden jutun, mä laan mua. Käydet, hei. Pysy paikallas. Ei toimi. Sä vaan menetät ihan vitusti helttiin. Kiitos. Ole. Et sä voi hävit näitä. Sitten seuraavaksi mä en kuole, kun mä sanoin tuonne. Joo, mä muistan, että ne duelit jonkun mä sitten eli puolet eri. No, huppista. Hei, raha. Minkä te sinne eteenpäin vaan tappeleemme tullaanko? No niin joo. Ja raha käy sitten tehtävä. Olis vaan kiva, että saat panoksia. No niin, sä ajat matkaa varrella. Tosa. Kiitos. Ihan paljon tullut mutta. Thanks, Bolt Hunter! You've helped a foolish old man look far more badass than he deserves. I'm referring to myself. Hit him in the piston! En mä kyllä pitää sniperin matkeuttaa, kun on mennyt. Hei, lapset, pysykää neuvossa. Jos on olisi robottia ensi kuuluu tän. Mitä? Jos on robottia ensi kuuluu tän. Onko kuuluu vai? Kallina vaan kuuluu. Tulee se onnistus. Sit tulee joku robotti ja tappaa se aina. Aino! Ne. Aivan, nyt me tarvitaan tästä claptrappi. Käykää niinku klappassa sen. On se. Tai joku. Ja tuolta. Tehinkö näkeessä? Niin, mutta se on tulossa. Eikö se? Joo. Miksi pitää olla? Ainakin tää tehtävä on niinku päällä. Nyt ei. Mä menen hakemaan. Ei mitään ihmeellistä. Hop. Joku pyssy. SMG, 30 damage. Mikä hyvin. Katsokaa näitä. Näitä halas, jos jotain kuitenkin kiinnostaa. Mikä? Mikä kiinnostavat? Nää pistolit, mitä tuolla oli. Me läskimme myös sit. Ai. Mm. Mitä hirveen hyvää, toi on semmonen, mikä voit myydä. Mäkin haluu Timon teistä nyt pieniä. Massi, mitä teet? Siitä ei tiedä. Noni hei, tulkaa sitten täällä näitä vastustajia taas. Voisi tarvita hapu. Tapaan ne. joo. Joo.
tapahtuu taas nyt? Mä tuun. Tuukas mulle sniperi. Ei tarvi tulla enää. Moi. Sillä kääntyy ympäri. Mitä sun robottis tuo tekee? No tuossa noin, mut mä heittelen sua aseella. Mikä räjähtää, kun... Kato. Wow. Kato sä tähän. No mitä tän... No niin. No mitä nää nyt? No kun meillä ei ole tätä claptrappia mukaan nyt. Just. Sen jossa joku. Jos robottis pitää vähän riskumaan siinä eli... Häh? Ei mitä. Niin. Voisiko tuo robotti vaan tehdä jotain? Istoneen? Ei tän päivän puolella. Ei mitään. Vihdoinkin! Ja nyt kannattaa sit varmaan. Niin ja tää mistä tulee tää... Tää boomi. Hei vuone. Light the fuses, bitches! Boom, pew. Eli kaikki ampui sitä ihan tyki ensiksi. Oh god. Lapha. Joo. Millä sä teet ton? Mä kiinnitin sen huomioon, että voitte sen suunnitelman. Aivan. Ammu sitä toista. Se on siinä Facebookissa. Toista. Se leijuu siinä ilmassa vetsässä. Ai. Mitä te odotatte? Yeah. Tossa joku vähän parempi pistoli. Tossa on muuten hyvä tommonen... Mitä toi? Itek. Mitä noi itek? Itekas eri yhdessä. Sisällä ei siihen eikä. Mä hakkasin sun pitää eetä tasasta. Ammu! Aivan niin, se kyllä kaatui. No shoot. Eikö kaatunut? Mulla oli äsken ongelmia. Ane hei, tapakaa ne. Tapakaa ne. Mito joo. No ei sit. Enkä joku pelastaa heitä jos. Oi joo. Haluatko sä apua? Yks tie vai? Järkevä. Olisiko se sit siinä vai? Hei, vieläkin tulee. Mä sain muuten jotain ihan hypergranaattimoreja äsken. Kuinka paljon demoja? 232 kertaa 9. Onks sulla toista niistä? Ei. Mitä muu granaattimoreja sulla? 164 ja 168. Joo, mulla on se. Ja 173. Mulla on 178. Onks teillä Ossi ja Lapa? Granaattimoreja. On joku. Kurkkaas Mika, haluuks sä paremmin, jos mulla löytyy? Joo, mitäs mulla on? No mitä moreja? Joku lobte granate. Mikä siinä on damage? 134.
Haluuks mut 173. Muutkin sen 173. Voi sitten jotain turhia aset pois. Ottakaa granaattii. Hei, mulla olis 90 sniperi, haluuks kun? Minä. Haluuks sä sniperi? Mitä sä oot? Täällä, ylhäällä vielä. No tuten. Kun mä tyhjensin, meinasin ruveta tyhjentää reppuun. No. Joo. No, mistä? Kuusta. Tosta. Ah, inventori full. Joo, mullakin on. Mä oon saanut muuten joku varmaan 5 skiniä tota noin, että saa matkaa. Autoihin 3. Ainakin 3 ja yhden tohon. Joo, mä oonkin osannut pari. Et sä yhtään epätarkempaa ois löytänyt niinku. Jaa, on tää aika tarkka. Oh hitto. Jaa, sun claptrappi spölli mun tapon, jolla mä olisin päässyt ylös. Ei se oo claptrappi. Se on deathrappi. Lapa. Aa! Mitä hemmettiä? Mä en ensin meidän ihan piruista äsken. Odota vähän, mä lapa. Mä en lähde mihinkään. Voi helvetti. Level up. Hitto tää hauska hauska pistooli. Mä melkein kuollu. Huomaa syystä. Täällä on sieltä. Tässä on kaksi aikaa hyvää sieltä. Tak. Hyökkää. Tuhat 50. Kritikaali ei paha. Ja ei tää saa mitään tappaa, kun toi robottis killstealaa kaikki. Tässä pistää on myö heola sama aiko. Robotti ei, ei. No niin, Jussu saat tuli sit pelastaa mun kuten vitu. Paska, taas killstealaa. Mä oisin vissiin päässyt itsekin ylös, mutta ei, ei. Olisiko tää mitään kivaa? Vito on myös jäkin. Tähän alkuun ainakin. No nyt sä ette menevää. Tossa pari haukko. Onkohan mulla mitään kivaa täällä? Tommonen ja... Otit sä se haulikon? Kuka? Ei mitään. Mulla parempi tää vittalle. Vois me vähän myymään näin kaikkia turhia pois tän. Joo, voi jatkaa matkaa. Tää tulee mun mielestä nyt tässä kauppa vähän näkyy. Mä pystyn kohta jatkaa tän robotin. Jipii, pääset taas vähän kistelemaan. Niin jo, tässähän tulee se yks badass. Jos sen se onkin. Nää, hei mennäkkaan mut. Mä tuu facelockkaan sen. Jaa, sä ette se vissi vetätty. Au! Ei. Joo. Moi.
Mun ei pitänyt ottaa tuota pistooli. Tuolla pistooli sitten nurkassa. Pistooli vaan lentää. Hyi. Kämppärä. Minkä? Hups. Kävikö sä pelastaessa? Jaussi. Ja en mäkään kuolla haulikosta pääse. Hei, sniperi täällä olis töitä. Ketä on sniperi? Eiks sä ollu sniperi? No en mä tiedä, en mä oikein. Et sä tiedä, onks sä sniperi vai? Sillä on vähän paha tämmöisessä paikassa. No niin. Mä olin jo sniperi, kun mä löysin hyvä paikka, mihin mua ei pysty ampua. Isä töi. Löyty. Kuka tuu saluttaa mua? Ei. Joudutin, kun mä lataan. Keep firing. Hells yes. Ai hyö, ei käyty toiseen suuntaan. Niin mä käyty toiseen suuntaan, hiilaahan. Se on? En mä näe. Tuolossa. Mikä sulla on ongelma? Okei, no. Tuolla hämmetin. No, rappu se. Ei ketään kiinnosta. Miks se... Mä en tiedä, miks se... Miks se vaan niinku kantoo ja mennään? Kunserkkeri niin. Kantoo. Toi kainola ja sit mennään. Eikö hän? Koska... Okei, okay, jos käytäis pelissä olis mitään ideaa, jos sä vaan voisit kantaa tommoista. Mutta oikeassa elämässä ei edes sillä. Tää on melkein kuin oikea elämä. Klausina. Mä muuten kohta pystyn kehittämään tämän mun robottiin, tappaa vielä enemmän. Hehehe. Sitä killesti ylää vielä. Kannattaa kehittää sitä sutaitoa. Sitä... Stackkamisittu. Badass. Sitä anarkii. Niin. Badass. Sehän emme tiiope jossain sisätilossa varsinkin haulikon kanssa. Kaks pippisauliko kans. Kuulu jostain. Ei, ei vittu. No, mä tuun kohta takas. Joku hakkaa pöytää. Se varmaan tulee lappaukset palaa koko ajan. Mäkin haluan sen, että panokset palaa koko ajan. Palaa. Joo no, palaa sotassa. Pystyy oikeesti. Noo. Tossi kävi luuttaas paikka enemmän. Mene nyt! No niin, heti kun tuu heittää granaatin, niin kaikki puolet. Tää on hauskaa se kyllä. No niin. Lapa, annaks mulle se konekiväri? Koht nähä. Koht nähä, annaks sen silloin. Niin, koht. 41 damage. Mitä se tulee lujaa? Anny. Paloja. Ei. Kiitti. Paitsi että mulla on reppu tän. Ei se haittaa ja, tuolla. Ei se annoit. Niin. Täällä on tota noin kauppapaikkaa. Sä olet mun sniperi. Ah. Nyt mä haluaisin tyhjentää. Tyhjentää vihdoin tämän. Missä oli kauppa? Täällä ylhäällä. Niin joo, älkää menkä sinne, älkää menkä. Se on se bossi. Niin, tiedetään. Kaikki shoppailee ensin rauhassa, sitten mennään. Mutta... Teekö sul muka...
trulssia tota noin Vault Hunter relikki. Mikä relikki? Vault Hunter. Mikä se? Onks mä ainut? Mikä relikki? Siis tää on joku Vault Hunter relikki, mikä antaa 5% paremman mahdollisuuden rare lootiin. Mistä semmoset se on? No mä en tosiaan tiedä. Lapa vissiin sanoo, ettei ketä ei mene sinne niinku kaikki on valmiin. Onks ostanut niitä jotain skinejä? Ei, niin, se on varmaan se, kun mä oon ostanut Necromancerin. Voisko olla? Tää Hekkonen, mutta onks sul, Jaakko, sitä ekaa poranssia? Ei. Siinä mulla se. Mulla on, mut mä en oo niin pelannut sitä. Siis se ei jälkeen, kun tota noin. Joskus pelattiin saman vuoden koneet. No, koitetaan ne voittaa toista. Ollaan hyvällä tuurilla. Ei sen tarvitse hyvää tuuria. Ai varo. Heitä pistoolin kanssa, niin se ei tarvi. Mä en just sano, varoka. Mitä se on? Tuo. Se ei menettänyt paljon mitään. Hemmetti mun tuu. Hai, lapa. Usu, nyt ylös. Ah, tulkaa se pelastaa. Au. Nyt hyökkää. Hei, kiitos. Hemmetti. Noni. Kerkeekö mä reviivaan tämän sieltä? Et. Mä ammutan selkää aika firman päästä. Varokaa! Aijaa. Au. Saa sen tie taas. Facebooki. Läh. Sano heti kun pistät sä. Kuka? Mä oon alhaalla. En ottaa. Taas mä alhaalla. Ketä ei ole alhaalla? Hyvä tytöt. Se mun toi rehoitu on vieläkin vähän. Kurpa kiinni. Kiitos. Täällä on vielä joku jossain. Näkää. Tää on muuten lapa ihan OP tää, minkä sä annet mun. Tää haulikko. Se on aina, että kun sä annat jonkun hyvää tai jonkun aseen kaveri, niin sit se onkin ihan pirun hyvä. Mennäänkö? Ei. Mennäänpä. Ai. Auto. Se on jännä, missä on räjähtäviä panoksia. Kiitos. Tuo on koskaan sitä paljon rahaa, kun se myy. Ai, se oli pistää. Mä oon sellaisia panoksia. Hei. Mä menen tuon katoa. Meni. No!